Hyvää huomenta jälleen. Tänään on sunnuntai-aamu 29. kesäkuuta 2025. Ja tässä lupasin toissapäivänä, että jatkan vastinetta tuohon Erkki Tuomiojan kirjoitukseen, mikä on tässä Facebookissa. Ja nyt tässä ajattelin sitten sitä tässä toteuttaa. Tässä on myös tarkoitus tehdä semmoinen kannanotto tuosta Noottimuseosta Tampereella, että se lakkautettaisiin sieltä. Mutta mä palaan siihen aiheeseen nyt myöhemmin, jossain vaiheessa. Mutta mennään nyt tähän Tuomiojan kirjoitukseen ensin. Tuosta avaan tuon sivun, niin tässä on nyt tämä historian katsausta ensin. Tällä yleisesti, niin tämä on sitten merkillinen kirjoitus, että tässä ohjataan tämä 1900-luvun loppu, viimeinen vuosikymmen, jolloin oli näitä sosiaalidemokraattisia presidenttejä. Oli siis Mauno Koivisto, Sto Ahtisaari ja sitten oli tämä Tarja Halonen. Oliko siinä vielä muita? Ei kai siinä muita sitten ollut. Niin ei tässä historian jaksossa puhuta niin kuin tästä jaksosta mitään. Että tämähän on niin Paavo Lipponen, mutta se ei ole presidentti, mutta Paavo Lipponen piti mainita tässä myös. Niin tämähän on semmoinen aika katastrofaalinen jakso tässä Suomen historiassa, että minkä takia tämä on tässä ohitettu kokonaan tässä lähihistoriassa. Että kun Tuomioja on tietysti itse näitä samoja pekkuleita, mitä nämä sosiaalidemokraattiset on ollut tässä. Ja tosiaan, kun tämä sosiaalidemokraattinen valtakausi oli tässä sitten aika pitkään jatku, se alkoi silloin, koska se Koivisto oli 80-luvulla jo presidentti ja sitten se lopetti silloin, se oli 12 vuotta, niin se oli silloin 90, tai silloin kun Neuvostoliitto kaatui, niin siinä vaiheessa se oli vielä presidentti, mutta sitten se loppui sen kausi. Niin jos nyt käydään tätä vaihetta läpi tässä, mikä tästä puuttuu kokonaan, niin kuin tässä, niin silloin oli se Mauno Koivisto presidenttinä ja se jatkoi sitä Kekkosen politiikkaa tai sitä ulkopolitiikkaa. Ja sehän oli erittäin hyvää pataa sen Neuvostoliiton presidentin Gorbatsovin kanssa. Kun nehän teki ihan semmoisia yhteisiä diilejäkin, että ne pitää yhdessä niin kuin Neuvostoliittoa pystyssä. Niin Koivisto niin kuin sitoutui tukemaan Neuvostoliiton kasassa pysymistä. Että tulee kuulemma kauhea katastrofi, jos Neuvostoliitto hajoaa tai romahtaa tai jotain. Ja sitten tässähän unohtui kokonaan se, että Koivisto vastusti sitten sitä esimerkiksi tuon Viron itsenäistymistä. Että se panttasi sitä eikä meidän ole millään suostua siihen, että Virosta tulee itsenäinen valtio. Ne sanoo, että on kaiken maailman ongelmia siellä ja sen puoleen. Niin se nyt on yksi semmoinen vaihe. Ja sitten oli se Ahtisaari. No se oli kyllä semmoista sekoilua, että se nyt meni aivan ylihiiseen, että mä en tiedä mikä ihmeen jakso se oli siinä, mutta mä nyt ohitan se Ahtisaari, kun ei siitä oikein jäänyt mitään käteen, mutta kun ongelmia ilmeisesti vaan. Mutta sitten sen Ahtisaaren jälkeen oli se Tarja Halonen, niin
Niin silloin vasta niin katastrofisin Suomeen. Se oli kyllä niin kuin todellinen ongelma. Että sitä on selvitetty jo pitkään sitä vyyhtiä sen jälkeen, kun se oli ensinnäkin se oli tämä feministi ja sitten oli tämä seksuaalivähemmistöjen tukeminen ja sitten on tämä maamiinojen kieltäminen, tai se Ottawan sopimus, minkä se halusi välttämättä tehdä ja sitten tosiaan tämä rauhanliike. Niin tätä Tarja Halosen vyyhtiähän tässä on nyt niin kuin, tätä on oikein niin kuin urakalla niin kuin selvitetty tässä jälkeenpäin. Ja sehän se Tarja Halonenhan vastusti NATOonkin liittymistä, kun se väitti, että ei ole niin kuin, ettei Venäjästä niin kuin mitään uhkaa Suomelle. Että se on kyllä rauhankum. Joo. Mutta tosiaan tässä niin kuin, kun tämä sosiaalidemokraattiset poliitikot oli niin kuin sillä presidentteinä johtamassa niin kuin maata tai hallitsemassa, niin nyt tätä vyyhtiä niin kuin selvitellään koko ajan tässä, että saataisiin Ottawan jalkaväkimiinasopimus purettua ja sitten tästä nämä feministihankkeet taas purkaa ja nämä rauhanliike minä niin kuin riisutaan Suomi aseista, ettei Suomi pysty puolustautumaan eikä se pysty liittoutumaan. Ja siis tätä vyyhtiähän nyt on niin kuin purettu oikein urakalla. Niin kyllähän jos tekee tämmöisen historian katsauksen, toi tuomioja tekee niin kuin, tästä niin kuin lähihistoriastakin, niin kyllähän tämä täytyy niin kuin objektiivisesti käsitellä koko vyyhti alusta loppuun, että mikä tässä on mennyt pieleen. Joo, ja tosiaan tämä vihersiirtymä oli myös näitä yksi osa ollut kanssa, mitä täytyy selvittää. Siinä on vielä paljon selvittämistä. Ja tosiaan se Paavo Lipponen tuli mainittua siinä sitten, sehän ei presidentti ollut, mutta se kun sehän niin kuin harhautti Suomen niin kuin sinne EU:hun, mutta eihän Suomen kansa niin kuin tiennyt, että mihin se on liittymässä. Kun se oli johonkin saatana labyrinttiin liittymässä, kun ei se tiedä mihin järjestöön se on oikein menossa. Siis se Paavo Lipposen aikakausi, kun se oli pääministeri, siihen aikaan vissiin. Kun se on niin autava sumutus meinaa Suomen kansaa kohtaan ja suurinta osaa Suomen väkeä kasvastaan. Että ihan selvä niin kuin tämmöinen poliittinen harhautus, mikä siinä tapahtui silloin. Joo, siellä pitää niin kuin vastustaa niin kuin todella niin kuin päättäväisesti sitä politiikkaa. Joo. No. Sitten mutta mennään nyt tähän pikkusen tarkemmin tähän, kun tässä on onko tämä nyt 12 ja Napoleon ja Hitlerin, kun ne on hyökännyt sinne. Että se niin kuin venäläisten pelko niin kuin siitä, että lännestä hyökätään niin kuin Venäjälle, niin se on niin kuin perua tästä ajasta. Niin kyllähän Kreml siis pyörittää tämmöistä, mutta siis tässä täytyy ottaa huomioon semmoinen asia, että Kreml on niin kuin hallintokoneistona aika kehittynyt ja se on erityisen taitava niin kuin johtaa Venäjää sisältä käsin. Että esimerkiksi että sehän pystyy Kremliä harhauttaa niin kuin venäläisiä ihan mennen tulle. Se saattaa syöttää Kremlistä ihan mitä tahansa puutaheinää ja venäläiset nielee sen kaikki, kun ne uskoo, että kyllä Putin tietää ja niin poispäin. Tässä on semmoinenkin homma, kun mä tapasin semmoisia venäläisiä aina
Ne kävi mua aina vieraana, kävi kymmenkuntakin, tai toistakymmentäkin varmaan, semmoisia hyvässä työiässä olevia venäläisiä, jotka niin kuin kävi Suomessa ja ne kävi siinä munkin kämpällä. Sitten aina otettiin vähän, saunottiin ja otettiin viskiä ja nekin ihan selvästi ne suunnitteli jotain hyökkäystä myös tänne Suomeen. Mutta mä sitten mietin sitä asiaa, että mistä siinä oikein on kysymys. Ja ne tosiaan niin kuin epäili, että se Kreml ei ota kaikkia asioita huomioon täällä Suomessa. Että se ei niin kuin tajua kaikkia näitä olosuhteita, mikä Suomessa on. Että Suomeen ei voi hyökätä. Musta tuntuu, että se tuntuu hyvin järjettömältä semmoinen hyökkäysajattelu, että eihän se ole niin kuin tästä maailmasta. Mutta tosiasiassahan siinä oli kysymys siitä, että se Kreml harhauttaa niitä omia kansalaisia sillä lailla, että se levittää semmoista käsitystä niille venäläisten keskuuteen, että Venäjä hyökkää johonkin esimerkiksi Suomeen. Koska se on tämmöinen helppo rauhanomainen kohde, niin ei siellä niiden mukaan ole niin kuin mitään vaaraa. Mutta tosiasiassa, kun se Kreml harhauttaa niitä venäläisiä, niin tosiasiassahan se suunnitteli sitten hyökkäystä sinne Ukrainaan. Ja samaan aikaan oli myös oli käsikähmää myös sinne Turkin suuntaan. Kun minäkin ajattelin, että se ehkä voisi hyökätä sinne Turkkiin, kun siellä oli joku lentokonekohtauskin, kun ammuttiin jonkun venäläinen lentokone alas siellä Turkin alueella. Mutta tosiasiassa Kreml harhautti koko saatana porukkaa ja veitti, että se hyökkää johonkin Suomeen tai Viroon tai mihin milloinkin. Mutta se hyökkäsikin sinne Ukrainaan. Vaikka siinä oli selvä tämmöinen sotilaispoliittinen harhautus käynnissä. No tämäkin vasta ymmärrettiin sitten niin myöhemmin. No joo. Semmoinen. No. Joo. Sitten oli tästä NATO-jäsenyydestä. Että se tehtiin niin kuin puolustuksen ratkaisu. No sehän pitää paikkansa kyllä, mutta sehän oli siinä mielessä rehellinen ratkaisu, että Suomen kansa päätti liittyä NATOon, mutta siis se Paavo Lipponen, kun liitätti Suomen EU-hun, niin sehän oli siis täyshuijaus. Eihän suomalaiset tiennyt ylipäätään mihin ne on liittymässä. Siis ne on, joo. Että NATOn liittymisen kohdalla oli niin kuin ihan täydet selvälit, että mistä on kysymys. Joo. Sitten on näistä ydinaseista. No niin, ydinaseisiin mä en tässä nyt viitti sen paljon puuttua, mutta siis NATOllahan on yhteinen ydinasepelote ja Suomi on liittokunnan jäsen, niin sehän on totta kai, eihän se nyt rupeaa liittokunnan ydinasepelotetta vesittää. Joo. Ja tietenkin Suomen täytyy sitten niin lainsäädäntöä muuttaa aina sen mukaan, että voiko ydinaseita siirtää Suomen kautta tai sijoittaa tilapäisesti. No Suomeen nyt tuskin mitään ydinaseita sijoitetaan tähän. Vaikka Venäjällä on siis siellä Kuolassa ja Murmanskin suunnalla, siellähän on niitä ydinasepesäkkeitä Venäjällä, mutta tuskin mikään taktisekkaan ydinaseet tulee tuo Pohjois-Suomessa tai Ruotsin ja Norjan alueella kysymykseen, en usko ainakaan semmoiseen. Että siinä mielessä ydinaseet ei millään tavalla niin kuin leviättänyt Pohjoismaiden alueelle. Joo. Joo, sitten tässä on
Tämä niin kuin liittyy tähän Venäjän johtajien, kun tässä niin kuin, että Stalin on hyökännyt Suomeen ja tsaarit on hyökännyt Suomeen ja no sitten tämä Putin on hyökännyt nyt sitten sinne Ukrainaan ja Georgiaan ja minkä kaikkeen se on Tšetšenia hyökännyt. Niin tässähän täytyy ottaa huomioon se, että Putin ja Stalin ja Aleksanteri ensimmäinen ja Nikolai toinen ja ketä kaikkia niitä onkin, nämähän on kaikki niin kuin omia persooniaan siinä venäläisessä elementissä. Tämä Putinhan on tämmöinen katukangsteri Pietarista. Se on tämmöinen puoliurbaani tyyppi, joka niin kuin on siinä omassa elementissään niin kasvanut ja sellainen, mutta se taas niin kuin Stalin ja Lenin on sitten niin kuin omanlaisiaansa. Oli Stalinkin siis gangsteri, mutta se oli taas niin kuin aika lailla toisen tyyppinen gangsteri, ettei se ollut semmoinen katutappelija niin kuin tämä Putin on, että tämä Putinhan edustaa aika puhtaasti niin kuin sitä venäläisen yhteiskunnan niin kuin sitä alinta sosiaalista kerrosta, että sen mukaan tässä nyt niin kuin eletään. Ja niin kuin katugangsterihyökkäykseen tässä niin kuin varaudutaan, että sen takia täytyy puolustusta vahvistaa. Joo, kun mä hetken pidetään pieni tauko tuossa. Niin. No niin, jatketaan taas tässä. Tässä on niin monta kohtaa, että no tuossa oli toi Suomen sisällissotaan intervention tehnyt Saksa ei Brest-Litovskin rauhaa kunnioittain sallitettu itsenäisen Suomen hyökätä Venäjällä. Ja sitten tässä on näitä heimosotia käsitellään, niin tässähän oli ensinnäkin tämä Venäjä tai Neuvostoliitto, niin ei se ole mitenkään tilapäisesti heikko, vaan se on aina heikko ollut. Se on ennen vanhaan heikko, Neuvostoliiton aikaan täysin heikko, ja se on nykyään heikko. Sen ainoa vahvuus on tämä militarisointi. Mitä vahvemmin Kremli pystyy niin kuin militarisoimaan, niin se vahvuutta niin kuin mitataan siinä suhteessa. Mutta sitten tähän talvisotaan, niin sehän on ihan puhdasta niin kuin Stalinin imperiumia, että imperialista politiikkaa. Se vaan halusi laajentaa niin kuin Venäjän aluetta ja liittää Suomen niin kuin kokonaan Neuvostoliittoon. Eihän siinä mistään muusta kyllä. Kyllä se on ihan puhdas imperialisti, joka halusi vaan laajentaa. Niin kuin, se halusi olla yhtä pätevä kuin ne edelliset saarit siellä joskus aikojen alussa, niin, jotka on laajentanut Venäjää, niin eihän Stalin halua jäädä huonommaksi. Ja tässä Stalinhan ajatteli, että tässä olisi ihan sopiva pala semmoiseen, että napataan toi Suomi tosta niin, ja liitetään se, niin sitten hän on niin kuin lunastanut sen oman paikkaansa siinä mielessä. Joo. Mutta se nyt epäonnistui. Päättäväisen toiminnan. No sitten on tässä tämä Suomen irtautuminen sodasta 1904, niin siinähän on ihan tämmöinen suora pakkotilanne, että Neuvostoliitto pakotti niin kuin nielemään kaiken, mitä se sieltä niin kuin halusi tarjota, että sehän on ihan niin kuin klassista sitä venäläistä toimintaa, että
kun se niin kuin Itä-Eurooppaan, sinne Keski-Eurooppaan suuntasi, niin siinä perustui niitä kommunistisia hallituksia sinne. Mutta koska se ei niitä aivan ole täällä Suomessa onnistunut, niin sitten se pakotti tämmöisen YYA-sopimusjärjestelyyn. Niin sehän vaan osoittaa sen veren ominaisuudet, että no aivan samanlaisia ne kuin aikaisemminkin on ollut. Esimerkiksi silloin, kun oli ne Porvoon valtiopäivät, ja oliko se nyt Aleksanteri toinen, kun nosti Suomen niin kuin kansakuntien joukkoon, niin sehän oli ihan täyttä niin kuin liturgiaa se koko homma. Että eihän se Aleksanteri ymmärtänyt koko kansakunnan synnystä, mitä se oli kuullut jostain Pariisista tai jostain, niin se vaan puhuu semmoista retoriikkaa, että Suomi nostetaan kansakunnan joukkoon, mutta siellä sitten kun se toteutui, se Suomen autonomia, niin sehän meni sillä lailla, että suomalainen virkamieskunta niin hallitsi Suomeen. Se oli pelkästään vastuussa vain kenraalikuvernöörille ja sitten tsaarille. No, kenraalikuvernööri en muista nyt nimeä, niin sanoi suoraan, että Suomesta ei saa kuulua hyvää eikä pahaa. Ei saa kuulua yhtään mitään. No, siis tämä virkamieskoneetto, joka hallitsi sitten sen 1800-luvun alkupuolen, niin suomalaiset noudatti ihan kirjaimellisesti tätä ohjetta, ei kuulu hyvää eikä pahaa. Niin tätähän se tarkoittaa se Russia Mir, Venäjän rauha. Että Suomesta ei kuulu hyvää eikä pahaa, ja tämä YYA-kausi on ihan vastaava kausi. Suomi on toinen niin kuin puolue, joka ei ota mitään kantaa siihen, kun Neuvostoliitto hyökkää Unkariin tai Tsekkoslovakiaan tai tekee mitä hyvänsä. Joo. No ehkä tämä nyt tuli tämä historiallinen perspektiivi tässä nyt sitten selville. No joo. Joo, no siinä on toi idän kauppa, en mä nyt siihen puutu. Valitettava kausi sekin, mutta joo, ja sitten tuossa on suomettumiskautta. Mä hyppään nyt sen yli, mä puhun siitä sitten joskus myöhemmin. Siis tässä suomettumiskaudessa on siinä, jos sitä tarkastelee ihan niin kuin ruohonjuuritasolla, niin siinä on kysymys siitä, että suomalaisia kävi siellä Neuvostoliitossa, kävi ihan tavallisia turisteja ja kävi toimittajia ja ne ei puhunut niin kuin mitään Suomessa niistä epäkohdista. Ne vaan niin kuin katsoi läpi sormia täällä, että joo, onhan täällä tämmöistä, että ne on vain jotain tilapäisiä ongelmia. Mutta siinä mielessä se on niin kuin suomalaisten oma vika, että ne ei niin kuin nostanut täällä Suomessa esiin niitä epäkohtia, mitä siellä on. Mä muistan, kun mä isän kanssa käytiin vuonna 1982 muistaakseni, käytiin Karjalan Kannaksella ja Neuvostoliitossa, niin kyllä me havaittiin heti siellä niin kuin epäkohtia. Että eihän me saatu edes sapuskaa siellä Terijoen hotellissa, kun ei ole muistettu niin kuin varata etukäteen. Ja sitten asfaltti oli semmoista röpölöistä. Ja mitäs siellä kaiken näköistä ongelmaa oli. Siellä ajettiin semmoisia suuria heinäkasoja pellolla, semmoisia valtavia
kolhoosien pellolla ja sitten ne ajoi semmoisia Telemaalin Forteilla, missä se on lava perässä, niin semmoisia toisen maailmansodan aikaisia pieniä kuorma-autoja. Niin kyllähän se valkeni heti meikäläisyys, että eihän tämä homma ole niin kuin. Samoin meitä isä nauretti, kun siellä oli semmoinen tienlevennys Perkjärven ja Parkkilan välillä, missä se nykyäänkin kulkee se tie siinä, niin siinä oli semmoisia 6 kuution hiekkakasoja aina. Meitä nauretti kovasti, kun ne kuormat oli pienempiä, kun meidän kotona oli traktorikuorma. Traktoriperävaunussa oli enemmän soraa, kun niiden kuorma-autot pystyi kuljettamaan siihen aikaan. Kyllähän se todettiin heti siinä, että kyllä tämä on ihan noin, kyllä tämä on semmoinen suurvalta, että voidaan vetää kölinauta suoraan saman tien. Joo. Samoin muuten mä muistan, kun mä otin siellä matkalla silloin, niin meillä oli semmoinen Volvo henkilöauto. Ja se oli sitten siellä parkissa siellä Muolajärven rannassa. Siinä oli semmoinen levennys tai semmoinen ranta-alue. Ihan siinä. Ja sitten siinä oli linja-autoporukka siinä pellolla kuokkimassa perunomaata. Ja sitten ne lähti sieltä, se porukka lähti, tai siis kaikki miehet makasi siellä heinikossa niin kuin, kun mä kävelin siellä heinikossa vähän, niin mä menin käydään niiden päälle, kun ne kaikki miehet makasi siellä heinäpellolla ja kaikki ämmät oli siellä kuokkimassa sitä. Kyllähän siellä oli ihan täys hällävälimeininki. Mutta sitten tosiaan, kun ne lähti johonkin syömään tai lähti kävelemään se perunamaaporukka sieltä, niitä oli linja-autokuorma, varmaan venäläisiä linja-autoja mahtui varmaan joku 20-30 henkeä niitä, niin sitten käveli siitä, niin meidän auto heittäisi siitä, niin yksi akka niin naarmutti niin kuin auton kylkeen. Niin kyllähän se kertoo niin kuin sen porukan ominaisuuksista, että miten ne suhteutuu, kun ne näkee vähän hienomman auton taikka sillä lailla, että se täytyy ottaa pois, taikka se täytyy tuhota, taikka se täytyy narmuttaa, taikka tehdä jotain sille sabotaasia. Ihan selvä mentaliteetti kyllä niin kuin näkyy ihan päällepäin, mutta ei nyt mennä siihen, no näitä matkakertomuksia. Joo, ja sitten tässä on tämä Ruskimir. No sehän on, Ruskimir, tämä Venäjän rauha, niin sehän on täyttä harhautusta. Että se on sitä imperialismia, sillä liitetään vaan niin kuin alueita ja riisutaan aseista ja puretaan se puolustuskyky, niin kuin tämä rauhaliike täällä Suomessakin, mitä tämä Tuomioja tässä niin kuin edustaa, niin sehän on puhuttaessa sitä. Joo. Ehkä mä pääsin jo tähän niin kuin puoleen väliin tätä tekstiä. Tässä on vieläkin näitä kappaleita, vai kuinka paljon, mutta ehkä mä nyt kuitenkin lopettelen tällä kertaa tähän. Niin. Joo, moi.